Slush perustuu ihmisten tuomiseen yhteen. Meidän ydinkävijäryhmät on tietysti yrittäjät, startup-yrittäjät, kansainväliset sijoittajat ja sitten suomalaiset, pohjoismaalaiset ja kauempaa tulevat toimittajat sekä esimerkiksi suurempien yritysten, teollisuusyritysten, tuotekehityshenkilöstö, yritysostoista vastaavat henkilöt ja niin edelleen. Ja se voi johtaa esimerkiksi rahoituskierroksiin, mikä mahdollistaa yritysten kasvun sekä siihen, että kerrotaan vahvoja hyviä yrittäjyyteen liittyviä tarinoita Suomesta ja Pohjoismaista maailmalla. Slushin periaatteessa viennin edistämisen kannalta on tavallaan kaksi ulottuvuutta. Toinen on tietysti ne kansainväliset tapahtumat, mitä tehdään eri puolilla. Nyt viimeisenä esimerkkinä pari viikkoa sitten Slush Asia Tokiossa, jossa oli 3000 kävijää. Se oli itse asiassa Japanin suurin kansainvälinen startup-tapahtuma koskaan. Ensi vuodella on mietitty esimerkiksi Singaporea ja Intiaa. Ja noissa tietysti ideana on se, että viedään se brändi, se tapahtuman henki ja kannustaa yrittäjyyteen eri alueilla. Tuodaan samalla yhteen tärkeitä yrittäjyyteen liittyviä henkilöitä, esimerkiksi nyt Japanissa, sielläkin sijoittajia, toimittajia ja vastaavia sidosryhmiä, joita pystytään sitten myös tuomaan Suomeen. Eli noissa on aina oleellisena ajatuksena meillä se, että hyödyttääkö sen tapahtuman tekeminen Suomea ja Pohjoismaita ja saadaanko me tuotua tänne jotain, mitä täällä ei vielä ole. Se toinen ulottuvuus on sitten toi Slushin päätapahtuma, eli sehän näkyy ja kuuluu maailmalla aika hyvin ja näin ollen se brändinä edustaa vahvasti Suomea, koska kyseessä on kuitenkin fyysinen tapahtuma, jolla on paikka, joka on Helsingissä, Suomessa. Ulkoministeriö on osa Team Finland-verkostoa ja Team Finland brändinä on ollut Slushin pääyhteistyökumppani vuodesta 2013. Totta kai tärkeimpänä on se, että ulkoministeriöllä on vahva verkosto maailmalla. Satoja, ellei tuhansia henkilöitä eri puolilla maailmaa, joilla on jo olemassa niitä paikalliskontakteja.